kuvia. Me saatiin meistä kaikista oikein kauniin näköisiä. Hei, nyt on täällä semmoinen pieni ongelma, että me ollaan tuurissa ja meitä on tässä kolme lähdössä tonne Solar Sound -festivaaleille Seinäjokeen ja me tarvittaisiin kyytiä. Niin olisiko kukaan menossa tuurin ohi ja ottaisi kolme kyytiläistä mukaan? Maksetaan bensat. Ilmoittakaa. Vitsi, meillä on tämmönen oma disko. Virpi, hyppää pöljyy. Meistä on löylyy. Ai löyly, mä tuukko löyly. Tänne vaan. Näihin kuvia tunnelmiin. Ketkä siellä on? Onks te lämmin? Te olette siellä linnunkopissa. Mikä meininki? Mä opetan sen teille nyt. Mä kerro saa tosi helppo. Mikä meininki? Mä opetan sen teille nyt. No mitäs Sauli sun viikonloppuun nyt sitten kuuluu? Kuule, mulla on tänään ihan kuule vapaa päivä. Vähän mukava. Tässä kuule nautiskele ja ajattelin, että pitäisikö kohta lähteä tuonne Alkoon ja ostaa vähän skumppaa. Vähän kiva. Sitten huomenna me lähdetään sunkaan sitten. Niin, lähdetään vähän. Niin. Mennään kähtäriin tai aluksi jotain. Hoidetaan duunit pois. Joo, ja sitten vähän liikekannalla. Ja sitten vielä sunnuntaina olisi toi miljoona rokki. Tämä aikamoinen viikonloppu tulos. Joo. Joo, näihin sanomiin. Kuvia tunnelmiin. Joo.